Pätkä ja Pätkä elokuvat. Pätkä ja Pätkä elokuvat olivat Suomen filmiteollisuuden vuosina 1953–1960 tuottama sarja humoristisia elokuvia, joissa esiintyivät Pekka Puupää sarjakuvan hahmot. Pekka Puupäätä esitti kaikissa elokuvissa Esa Pakarinen. Hänen ystävänsä Pätkää Masa Niemi ja vaimoaan Justiinaa Siiri Angerkoski. Pekka ja Pätkä elokuvia tehtiin kaikkiaan 13 ja niistä suurimman osan ohjasi Armand Lohikoski. Lisäksi 1980-luvulla ohjaaja Visa Mäkinen teki Pekka Puupäästä TV-sarjan ja kaksi elokuvaa. Historia. Pekka Puupään muokkaaminen elokuvaksi oli SF:n kirjoittajan Reino Helismaan idea. Elokuvaa enteili Toivo Kärjen säveltämä, Helismaan sanoittama ja Esa Pakarisen vuonna 1952 leivittämä hieman haikea jenkka Pekka Puupää, joka oli tarkoitettu vastineeksi Rillumarei-huumorin tuominneelle kriitikolle. SF:n johtaja T.J. Särkkä ilmestyi pian Olaf Fogelbergin kuoleman jälkeen tämän lesken Laura Fogelbergin luo, esittäytyi tämän miesvainajan ystäväksi ja tarjoutui ostamaan Puupää-hahmon elokuvaoikeudet 50 000 silloisella markalla. Särkkä mitä ilmeisemmin huijasi leskeä kaupan teossa. Suullisesti puhuttiin vain yhdestä elokuvasta, mutta tammikuussa 1953 allekirjoitetun solmimuspaperi antoi SF:lle pysyvät oikeudet Pekka Puupäähän ja muihin Fogelin luomiin hahmoihin. Ensimmäinen elokuva Pekka Puupää tehtiin 1953 ohjaajana Ville Salminen. Käsikirjoittajana Helismaa ja päärooleissa Esa Pakarinen, Pekka, Masaniemi Pätkä ja Siiri Angerkoski Justiina. Kun elokuva sai suuren suosion ja sille ryhdyttiin suunnittelemaan jatko-osaa Pekka Puupää kesälaitumilla, Ville Salminen kieltäytyi, koska ei halunnut jumiutua Puupää-ohjaajaksi ja siirtyi toiseen elokuvayhtiöön. Tilalle otettiin SF:n palvelukseen juuri tullut Armand Lohikoski, joka sittemmin ohjasi sarjan kaikki elokuvat viimeistä lukuun ottamatta ja sai harteilleen Puupää-ohjaajan viitan. Elokuvissa Pekka Puupää on naimisissa Justiinan kanssa. Pätkä, joka elokuvassa Pekka ja Pätkä lumimiehen jäljellä, ilmoitti sekä etu- että sukunimekseen Pätkä, taas on poikamies. Elokuvissa oli vielä neljäskin vakiohahmo, talonmies Pikkarainen, joka turhaan yrittää pitää kuria kaksikolle. Yleensä he joutuvat elokuvassa kaikenlaisiin kommelluksiin jatkuvan rahapulansa ja hyväuskoisuutensa takia. Pekka Puupään maailma muuttui varsin toisenlaiseksi elokuvissa, eikä alkuperäisen sarjakuvan henki näkynyt juuri millään tavalla. Lisäksi Toto Fogelberg Kailan jatkama Pekka Puupää-sarjakuva kulki aivan omia polkujaan elokuvasarjasta riippumatta. Elokuvissa henkilöhahmot typistettiin Pekkaan, Pätkään ja Justiinaan ja he asuivat Helsingissä. Pätkä kadotti perheensä ja muutti Puupäiden nurkissa asustelevaksi kulkumieheksi. Sarjakuvassa Pekka Puupää oli ollut ehdoton päätähti, mutta elokuvissa Pätkästä tuli pian hänen tasavertainen aisaparinsa. Kolmannesta elokuvasta Pekka ja Pätkä lumimiehen jäljillä lähtien tämä näkyi myös nimessä. Uudeksi hahmoksi kehitettiin armas Jokion esittävä talonmies Pikkarainen. Elokuvien tavallinen juoli käsitteli Pekan ja Pätkän yritystä menestyä jossain ammatissa, kuten keksijöinä.
kiinni on ja pysyy salapoliiseina, sammakkomiehinä tai jopa YK:n rauhanturvaajina, Pekka ja Pätkä Suetsilla. Kolmessa puupääelokuvassa oli mukana Olavi Virta, joka esitti työtöntä muusikkoa Kalevi Vaskea. Puupääelokuvat tehtiin SFN tyyliin nopeasti ja haljavalla. Esimerkiksi elokuvan Pekka ja Pätkä Suetsilla aavikokohtaukset kuvattiin helsinkiläisissä sorakuopissa ja kaupunkinäkemät rakennettiin Pahvista SFN studioon. Elokuvan Pekka ja Pätkä ketjukolarissa käsikirjoituksessa ei ollut kuvasten alkaessa valmiina riviäkään, vaan se valmistui vasta kuvauspaikalla Porin Yyterissä sitä mukaan kuin kuvaukset etenivät. Ohjaaja Armand Lohikoski riiteli T.J. Särkän kanssa. Koska hän olisi halunnut tehdä elokuvat huolellisemmin. Särkkä puolestaan muistutti Lohikoskea alituisesti kovasta kiireestä. Lisäksi Lohikoski piti Reino Helismaan käsikirjoituksia kehnoina ja hutaistuina, ja elokuvasta piti hauskana oli usein Lohikosken mielestä banaalia latteaa ja halpahintaista. Lohikoskea harmitti myös toisen pääosan esittäjän Masa Niemen runsas alkoholin käyttö, jonka Lohikosken tai kenenkään muunkaan kanssa edes jonka vuoksi menetettiin usein kokonaisia kuvauspäiviä. Joskus Niemi saattoi jopa linnoittautua kesken kuvausten päiväkausiksi kotiinsa ryypiskelemään, eikä suostunut keskustelemaan Lohikosken tai kenenkään muunkaan kanssa edes postiluukun kautta. Myös Niemen ja isä Pakarisen välit kiristyivät, Pakarisen joutuessa paimentamaan häntä jopa siinä määrin, että Lohikoski joutui sovittelemaan parivaljakon riitoja. Elokuvan Pekka ja Pätkä mestarimaalareina jälkeen Lohikoski suunnitteli poliittista satiiria nimeltä Pekka ja Pätkä politiikan pyörteessä. Särkkä piti kuitenkin aihetta sopimattomana ja syrjäytti Lohikosken seuraavan puupään tuotannosta. Tilalle kutsuttiin Reino Helismaa ja ohjaaja Aarne Tarkas, jotka tekivät sarjan 13. ja viimeisen elokuvan Pekka ja Pätkä neekereinä. Pätkää esittänyt Masa Niemi teki itsemurhan pian elokuvan valmistumisen jälkeen. Pekka ja Pätkä elokuvien suosiosta selkeä osoitus on, että vuonna 1953 valmistunutta elokuvaa Lentävä kalakukko levitettiin uusintakierroksella nimellä Pekka ja Pätkä konduktööreinä. Elokuvan näyttelijäkaartiin kuuluivat Pakarinen, Niemi, Angerkoski ja Jokio. Sarjan jälkimaine. Vaikka elokuvat kriitikot haukkuvat puupääelokuvat, niistä tuli suuria kansansuosikkeja, joita näytetään yhä säännöllisesti televisiossa. Kritiikki oli tyrmäävää elokuvien valmistumishetkestä useita vuosikymmeniä eteenpäin, mutta vaimentui kuitenkin ajan mittaan. Kritiikkiin pettynyt ohjaaja Armand Lohikoski, jota loukkasi etenkin väite elokuvien tekemisestä hutaisten, kutsui turhaan kriitikot seuraamaan elokuvan tekoa. Esimerkiksi Pekka ja Pätkä pahassa pulassa elokuvan ensi-illan jälkeen eräs arvostelija kirjoitti otsikolla "Yhä niitä vain riittää". Pahinta on, että kun nämä Pekka ja Pätkä filmit kerran tuottajankin taholta tahdotaan leimata lapsifilmeiksi, joita ne eivät suinkaan ole, niiden käsikirjoitukseen kuitenkin sijoitetaan naimailmoituksia ja höykiviä miehenkipeitä vaimon puolia. Toisaalta katsauksen vuoden 1957 kotimaisiin elokuviin laatinut Kari Uusitalo mainitsee toimitusjohtaja T.J. Särkän sanoneen, ettei SFN kannattanut tehdä muita kuin
kuin rahasammoksi muodostuneita puupääelokuvia. Uusi talo toteaa Pekka ja Pätkä salapoliisina elokuvan tuottaneen Oulussa viikon aikana enemmän lipputuloja kuin Aarne Tarkaksen elokuva Herra sotaministeri Helsingissä koko kesän aikana. Eräs syy yleisösuosiolle oli se, että puupääelokuvat ovat olleet määrällisesti merkittävä osa suomalaista lasten elokuvaa, mutta samalla ne kuitenkin olivat koko perheen elokuvia. Näyttelijävalintoja on kuitenkin kiitetty. TV-maailman kriitikko toteaa vuonna 2014, että sarja on loistavasti roolitettu. Myöhemmät elokuvat. Itsenäinen elokuvantuottaja Visa Märkinen yritti 1980-luvun puolivälissä elvyttää Pekka Puupään hahmoa ja teki TV-sarjan Pekka ja Pätkä. Sekä elokuvat Pekka et Pätkä ja Tuplajättipotti ja Pekka Puupää poliisina. TV-sarja menestyi kohtalaisen hyvin, mutta elokuvat menestyivät huonosti ja moni piti niitä alkuperäisten puupäiden halventamisena. Ohjaaja Pekka Lehto sai vuonna 2005 Suomen elokuvasäätiöltä 10 000 euron kehittämistuen työn nimeltään Pekka ja Pätkä levottomina nimiseen elokuvaan, jonka oli tarkoitus kertoa kansankomediamaisesti homouteen kohdistuvista peloista. Elokuvaa ei toistaiseksi ole tehty. Filmografia. Pekka Puupää. Ville Salminen. 1953. Pekka Puupää kesälaitumilla. Armand Lohikoski. 1953. Pekka ja Pätkä lumimiehen jäljillä. Armand Lohikoski. 1954. Pekka ja Pätkä puistotäteenä. Armand Lohikoski. 1955. Kiinni on ja pysyy. Armand Lohikoski. 1955. Pekka ja Pätkä pahassa pulassa. Armand Lohikoski. 1955. Pekka ja Pätkä ketjukolarissa. Armand Lohikoski. 1957. Pekka ja Pätkä salapoliiseina. Armand Lohikoski. 1957. Pekka ja Pätkä sammakkomiehinä. Armand Lohikoski. 1957. Pekka ja Pätkä Suetsilla, Armand Lohikoski, 1958. Pekka ja Pätkä miljonääreinä, Armand Lohikoski, 1958. Pekka ja Pätkä mestarimaalareina, Armand Lohikoski, 1959. Pekka ja Pätkä neegereinä, Aarne Tarkas, 1960. Pekka et Pätkä ja Tuplajättipotti, Visa Mäkinen, 1985. Pekka ja Pätkä TV-sarja, Visa Mäkinen, 1986. Pekka Puupää poliisina, Visa Mäkinen, 1986.